tällä veidellä niin minä suuntaan. Saako tuossa idling modissa nyt tässä tilanteessa lisää tehoa, että jos on vaikka kova alku tulee kylkeen, niin sitten jos vääntää siitä lisää tehoa, niin tää liikkuu rivakkaammin niin kuin sivusuuntaan. Että... Se liikkuu, kun vääntää tätä joystickia enempi, niin se tulee enempi tehoa. Ahaa, just. Laittaa vain vähän, niin se on vähän tehoa ja tämä riittää yleensä sitten, kun se on oikein satamassa. Joo, selvä. Mutta niin pelastustehtävissä niin se voi olla... Silloin niin nimenomaan, että jos on kova sivutuulen pakko mennä kylkiöillä, niin... Ja meillä se tämä paljonko tehoa voi ottaa irti, se on säätö. Se on vaan niin just. Että... Aivan joo, tämähän on turvallinen, niin jos on tällainen normaali käyttäjä, niin eihän se tarvii semmoista 70% kylkisuunnassa, mutta tietenkin jossain tietyissä jutuissa voi olla. Meillä oli esimerkiksi taksivene, joka haluaa liikkua nopeasti laiturien välillä, niin sitten hän halusi, että siinä on paljon tehoa, niin sitten vaan tehtiin näin. Aivan joo, no se on hyvä. Paljon tehoa käytettävissä, mutta joo. Turvallisuussyistä niin se on rajoitettu. Joo, se on ihan fiksu kyllä.